Risto Lindroos oli 19-vuotiaana mukana Ilveksen perustavassa kokouksessa vuonna 1931. Seuran riveissä Lindroos pelasi 5 kautta huipentaan peliuransa 2 Suomen mestaruuteen 1936 ja 1937. Risto Lindroos lopetti pelaajauransa 25-vuotiaana ja siirtyi Ilveksen valmentajaksi. Seura eli Lindroosin valmentajavuosina kaikkien aikojen menestyskauttaan voittaen 6 SM-kultaa ja 3 pronssia. Leijonien päävalmentajana hän toimi 2 MM-kisoissa ja Suomen ensiesiintymisessä olympiakisoissa Oslossa 1952. Risto on Suomen jääkiekkoleijona numero 5. Yrjö Hakala oli ennätysten mies monella eri tavalla. Hän on yhä kaikkien aikojen nuorimpana miesten maajoukkueessa esiintynyt pelaaja. Ripustaessaan luistimet vihdoin naulaan 1968 hän oli pelannut pääsarjassa 20 pelikaudella, mikä oli tuolloin Suomen ennätys. Hän voitti urallaan 6 SM-kultaa ja yhteensä 15 SM-mitalia, mitä saavutusta ei ole kukaan vielä ylittänyt. Yrjö Hakala valittiin vuosina 55 ja 58 Suomen parhaaksi jääkiekkoilijaksi. Maajoukkueen entinen kapteeni edusti Leijonia vuosien 52 ja 60 olympialaisissa sekä 6 MM-kisoissa. Puolustaja Erkki Koiso oli avainpelaajana nostamassa Ilveksen takaisin suomalaisen jääkiekon huipulle 50-luvun lopulla. Hänet muistetaan kovaa taklaavana ja kovia lyöntilaukauksia ampuvana puolustajana, joka pakkiparinsa Matti Lampaisen kanssa muodosti luotettavan parivaljakon sekä seurajoukkueensa Ilveksen että Leijonien alakerrassa. Erkki Koiso valittiin kauden 56-57 parhaaksi puolustajaksi. Hän voitti mestaruussarjassa 4 SM-kultaa pelaajana sekä valmentajana 1 kultaa ja pronssia. Leijonissa Erkki Koiso puolusti sinivalkoisia värejä 4 MM-kisoissa ja 1 olympiakisoissa. Pertti Kaukinen oli arvostettu Ilveksen juniorivalmentaja, joka nautti pelaajien suurta kunnioitusta. Hän valmensi muun muassa Ilveksen 64 ja 66 ikäluokkia, joiden kirkkaimpia tähtiä olivat Raimo Helminen, Jyrki Lumme, Mika Nieminen, Jari Neuvonen sekä Ville Sireen. Pepe oli vaimonsa Eilan kanssa Ilves-perhettä yhteen kokoava voima, joka vahvisti seurahenkeä vaikeimmissakin tilanteissa. Pirkko Arjanmaa työskenteli Ilveksen toimistossa aluksi toimistosihteerinä, myöhemmin toimistopäällikkönä vuosina 1980–2011. Hän teki töitä itseään säästämättä ja oli erittäin ammattitaitoinen, joten hänen osaamiseensa pystyi moni turvautumaan. Hänen panoksensa seuran vaikeina aikoina oli korvaamaton. Anne Haanpää on ensimmäinen Suomen jääkiekkoleijonan arvon saanut naiserotuomari. Hänen kansainvälisen erotuomariuransa kohokohdat ovat vuoden 2002 olympiakisat Salt Lake Cityssä, naisten MM-kisat vuosina 2000 ja 2001, olympiakarsintaturnaus 2004, Aasian talvikisat 2003 sekä Euroopan Cupin finaalit 2005. Aktiiviuransa jälkeen Anne on toiminut naisten SM-sarjan otteluvalvojana sekä nais- ja tyttötuomarien erotuomarikouluttajana. Hänen kansainvälinen ura jatkuu IIHF:n erotuomaritarkkailijana. Pelaajaurallaan Anne Haanpää voitti 8 SM-kultaa, 4 hopeaa ja 1 pronssin sekä leijonapaidassa 4 MM-pronssia, 4 EM-kultaa sekä 1 EM-pronssin. Timo Tinke Peltomaa kuuluu pelaajiin, jotka muistetaan erityisesti yhdestä ottelusta.
Peltomaalle tuo ottelu oli Suomi-Kanada puolivälieräottelu MM-kisoissa 1992, jolloin laitahyökkääjä laukoi 3 maalia johdattaen Leijonat välierään ja kohti ensimmäistä MM-kisamitalia. Timo Peltomaa pukeutui leijonapaitaan 3 MM-kisoissa, 1 olympiakisoissa ja 1 Kanada Cupissa. Nuorten maajoukkueessa hän oli voittamassa 20-vuotiaiden MM-pronssia 1988. Valkeakosken Kiekkoahman juniorina uransa aloittanut Peltomaa tunnettiin vahvasti Ilveksen miehenä. Hän palasi seuraan vielä päättämään uransa.